7-8-vuotias, kun mä aloitin jääkiekolla Hämeenlinnan Tiikereissä. Mä aloitin heti pelaamaan maalivahdin paikkaa. Ja siitä sitten noin 15-vuotiaisesti pelasin jääkiekkoa, jonka ohessa oli myös karate mukana. Ja huomasin jääkiekkoilun aikana, että musta ei ole oikein joukkueurheilijaksi. Sitten rupesin vähän pelaamaan punttien kanssa siinä 5-16 iässä. Ja sitten 21-vuotiaana oli ensimmäinen kilpailu, että siitä se oikeastaan lähti. Mä olin 21, kun mun kaverit houkutteli mut salilla voimannostokilpailujen pariin. Mutta sekään ei sit sopinut mulle sen mitättömän penkkipunneruksen takia, että mä sitten 23-vuotiaana kävin SM:t, jossa oli hopeella, PM:ssä hopeella ja MM:ssä oli 5. nuorissa. Että tulokset ei mua tyydyttänyt, jonka jälkeen mä rupesin kilpailemaan sitten voimamieskilpailuissa. No niin, tässä tää mun reenipaikka nyt sitten on, että tämmösen mä oon itselleni valmistellut ja nää kaikki laitteet aasta ööhön, että pelkästään lajireenillä pääsee aika pitkälle, että salireeni ei riitä ihan siihen, että pääsee voimamieskisoissa huipuun. Tässä on kivennostoteline ja pyöreät kivet, joita ne on ainoa mitä mä en oo itse valmistanut, että kaikki muu näistä on ihan omin käsin tehty. Että täällä on tosiaan ihan kaikki vehkeet, mitä nyt voi voimamies, joka tätä työkseen tekee, niin tarvii. Tää on tää linkki, minkä mä teen aina ennen reeniä ja reenin jälkeen. Tässä on reenaamista tarvittavat systeemit ja sitten myös palautumiseen. Syöminen ja painon ylhäällä pitäminen on mulle justiin se, mikä on kaikkein suurin ongelma, että mulle ei ruokahalut varsinkaan kesäaikana ole kovin suuret ja sitten kun reenaa kovaa, niin silloin mä en pysty syömään ehkä ihan sitä määrää, mitä mun pitäisi. Sen takia mun paino ehkä onkin pyörinyt tässä samassa 120 huitteella nyt jo monta vuotta, mutta kalorimäärä, niin se pitäisi päästä 5000-7000 paikkeille, mutta se on aika vaikeeta ihan perusruualla, että sitten lisäravinteiden kanssa niin se onnistuu. Treenaaminen ja kilpaileminen vie multa sen verran aikaa, että mulla on yleensä aina kiire, niin on todella helppo ja vaivaton tapa hankkia ruoka Supermarket Ykköshallin webkaupasta. Se on siitä hyvä, että se tulee suoraan kotiin kuljetettuna ja siinä on valinnanvaraa yli 10 000 tuotteessa. Vaikka mä sen itse sanonkin, niin mä uskon, että mä oon aika pitkälle pystynyt kehittämään tämän reenaamisen. Tietenkin monien kavereiden kokemusten perusteella ja omien kokemusten perusteella siihen suuntaan, että tämä on, en mä nyt sano, että tämä on ainoa oikea reenisysteemi, mutta tämä on ehkä yksi parhaista, miten mä reenaan. Ja mä uskon, että tällä pääsee hyvin pitkälle. Tietenkin tämä ei sovi kaikille, että jotkut palautuu eri lailla kuin minä, mutta uskon, että kun tätä soveltaa jokainen omaa reeninsä, niin varmasti toimii. Kivennostossa on hyvä kääntää myöhäsolki taakse, ettei se kivennostovaiheessa ota sitten tuo kivi siihen solkeen kiinni. Sitten laitetaan aavistuksen verran pihkaa käsiin, mutta ei kuitenkaan liikaa. Taputellaan se pihka näihin käsiin tällä tavalla. Sen jälkeen on hyvin tärkeää tässä kivennostossa se, että seistään suurin piirtein kiven päällä. Otetaan se ote kivestä
suoraan ylöspäin. Ei yritetä kammertaa käsiä alle, vaan otetaan se ote suoraan tästä. Työnnetään kädet tonne alle. Pidetään ranne lukossa. Ja sen jälkeen yhdellä liikkeellä tässä vaiheessa pieni hypäytys ja nostetaan se tänne ylös. Että ei yritetä ensin kammertaa sitä polville, koska se hidastaa hyvin paljon. Ja silloin on vaikea omaa kroppaa vasten vetää sitä kiveä, koska se lyö ilmat tuolta keuhkosta pois. Eli mä nyt näytän, miten se pitäisi tapahtua. Ranteet lukkoon, kädet syvälle. Sitten nostetaan takareisillä ja selällä ja tosi terävästi. Näin tänne se kivi. Siinä oli justiin tää yksi liike ainoastaan, se oli jo riittävän korkealla. Silloin kun meillä on normaali korkeus, mihin nostetaan. Tässä se on tietenkin eri asia, mutta tässäkin kun se on jo tuolla ylhäällä, niin kive on hyvä ruuvata sitten olkapäätä kohti ja laittaa se aloille. Paikoillenne valmiin. Pyöreät kivet tällä tyylillä reenattuna niin vastaa hyvin paljon sitä, mitä MM-kilpailuissa on ja sitten näissä GP-kisoissa, mitä on ympäri Eurooppaa. Että siellä se on mennyt siihen suuntaan, että teline, mihin ne nostetaan, on huomattavasti korkeampi, mitä esimerkiksi Suomessa on ollut. Ja mä käytän tässä myös painavempia kiviä, mitä on niiden näissä MM-kisoissa ja GP-kisoissa, koska se taas on huomattavasti helpompi lähteä siellä sitten siihen suoritukseen. Ja myös teline on hieman korkeampi, noin 5 senttiä korkeampi, mitä se on MM-kisoissa. Niin se 4-5 senttiä, mikä yleensä mulla tuottaa sen ongelman sitten, ja on tuottanut MM-kisoissa ja GP:ssä, niin ei ole sitten tämän jälkeen enää ongelma, koska mä täällä olen tottunut siihen, että se on himpun verran korkeampi. Konanin pyöritys on yksi etukäteen ajatellen, jos tiedetään, että se on kilpailuissa, niin se on semmoinen laji, mikä rassaa hyvin paljon hermoa etukäteen, koska se on semmoinen, missä
pienikin virhe kostautuu, että siinä väärä tyyli, millä lähdet liikkeelle, se pistää paino heiluun ja sitten yleensä loppuu se suoritus siihen, että tässä hyvä tekniikka auttaa hyvin paljon ja sitten apuliikkeenä etukyykky, että tämä on siitä hyvä, että sitä kun tekee paljon, niin tämä on todella helppo sen jälkeen. Tässä on sitten tämä konankävely ja mä nyt näytän sitten, miten tämä on teknisesti kaikkein viisainta tehdä. Ensin tietenkin käännetään tämä vyö niin, että solki on takana, ettei kukaan vaan pysty kannattelemaan aisaa vyön soljen avulla. Sitten sen jälkeen mankut käsiin ja kääritään sen verran hihoja ylöspäin, että tanko ei luista sitten kangasta myöten. Sitten sillä lailla, että nilkat on noin 10 senttiä tämän puomin takana. Ja mahdollisimman lähelle tänne päähän, ei kuitenkaan niin, että puomin pää leikkaa lihaksia. Sitten käsi, joka on lähinnä keskustaa, se ottaa ensin kiinni tuosta puomista ja sen jälkeen otetaan tiukka ote. Sitten työnnetään toi puomi rintalihasten ja vatsalihasten väliin olevaan monttuun. Ja tässä kaikkein tärkeintä on se, että vedetään koko ajan puomia itteen vasten, eikä missään nimessä yritetä kannatella käsillä. Sitten työnnetään polvet eteen ja lantio eteen ja nostetaan se näin. Ja pidetään se sillä lailla, että puomi lepää koko ajan tässä vatsalihasten päällä. Ja ollaan lievässä takakenossa. Ja sen jälkeen lähdetään kiertämään. Hyvin tärkeää on myös muistaa, että jalat ei ole liian leveillä. Jos ne on liian leveillä aluksi, sitten siirretään ne näin oikeaan asentoon ja sitten lähdetään kävellä. Suurin syy, minkä takia mä teen farmarikävelyn tällä lailla, millä lailla mä sen teen tässä, niin on se, että kilpailuissa yleensä painot on noin 120 kiloa kipaalle. Mä reinaan 130 kilosilla justiin sen takia, että sitten kun menee kilpailuun, niin se tunne on ihan erilainen. Että ne painot, mitä siellä käsitellään, niin ne ei tunnu oikeastaan juuri miltään. Ja sitten on turha lyödä itteensä aivan jumiin sillä, että reinaa joka kerta ihan maksimaalista matkaa, vaan paljon viisaampi on opetella kävelemään mahdollisimman nopeasti noin 60 metriä, niin varmasti pystyy puristamaan vielä sieltä ne 20-30 metriä, millä sitten voitto tulee kilpailuissa. Farmarikävelyssä kaikkein tärkeintä on katsoa, että painot on mahdollisimman lähellä kroppaa, ei kuitenkaan niin lähellä, että ne nostovaiheessa osuisi polviin. Sitten on hyvä laittaa etukäteen vähän magnesiumia noihin kädensijoihin, niin kuin mä oon jo laittanut. Sitten seistään sillä tavalla, että nilkka on keskellä painoa. Sitten hyvä ote ja sillä lailla, että ranne ei ole suorana, vaan se on hieman tällään koukussa, joten se paino ja paine kohdistuu enemmän tuohon kämmeneen. Sitten tiukka puristus ja sitten painetaan peukalolla tuota etusormen ensimmäistä niveltä
oikein tiukasti. Ja siinä saadaan se ote pysymään siinä. Sitten siinä vaiheessa, kun nostetaan painot ilmaan, niin ei nosteta niitä ensin tähän ja lähdetä sitten astumaan, vaan kun ne nostetaan, niin siinä vaiheessa se jalka, mikä tuntuu luonnollisemmalta käyttää ensin eteen, niin se lähtee heti nostovaiheessa jo eteenpäin. Eli mä nyt näytän tässä, millä lailla tää tapahtuu. Keskeltä kahvaa tiukka ote ja puristetaan tosiaan sitä sormea kunnolla happea sisään ja käytetään sitten takareiseen ja alaselän lihaksia nostamisessa. Ei pelkkää selkeä, vaan jännitetään takareille tosi tiukoiksi ja vedetään happea. Ja näin! Pyritään siinä sitten, kun lähdetään, niin pitää sitä mahdollisimman kovaa vauhtia päällä, niin koska puristusvoima on kuitenkin rajallinen ja se puristus jossain välissä loppuu, niin kun ollaan saatu kunnon vauhti siihen päälle, niin päästään luonnollisesti paljon pidemmälle. Mun reeniviikkoni alkaa aina maanantaista luonnollisesti ja siihen kuuluu tällä hetkellä merimieskävely ja maastaveto. Et ne on ne kaksi lajia, mitkä mä teen aina joka maanantai. Sitten tiistaille tulee yleensä aina punnerus, joka käsittää, tai se on punnerusreeni, että siinä käydään olkapäät läpi, että punnerretaan semmoista esimerkiksi tukkia tai sitten kivenpunnerusta, mikä on seuraavissa kilpailuissa. Ja sitten salilla kapea penkki ja käsipainopunnerus. Et se on aika tavallaan helppo reeni, että se ei vie kauhean kauan aikaa, mutta se on siinä mielessä aika erikoinen reeni, että siinä palautukset on 45 sekunnista minuuttiin, että se tekee sitä kova. Keskiviikkona jalkareeni, joka kattaa lajinomaisia liikkeitä, että siinä ei käydä mitään peruskyykkyä tai näitä läpi, että siinä tehdään minuutin kestäviä suorituksia. Torstaina on sitten selkäreeni, että silloin tehdään rekanvetoihin sovellettuja selkäliikkeitä, että erilaisia taljaliikkeitä ja sitten soutuja. Perjantaina on sitten jälleen lajien parissa, että silloin tehdään farmarikävelyn nopeudella, että ei yritetä mahdollisimman pitkää matkaa, vaan yritetään päästä mahdollisimman kovaa 60 metriä. Ja sitten sen jälkeen on vielä tämä kanto- ja vetolaji, jossa kannetaan 140 kilon kivi lavalle, jossa on jo ennestään 130 kilon farmipaino. Sitten lava vedetään 25 metriä perässä takaisin. Että se on niin kuin, että siinä se viikko on, että lauantai ja sunnuntai on leppo, jolle ei ole näytöstä tai kilpailua, mutta muuten tämä viikko on aina tällainen. Tämä kanto ja veto on siinä mielessä hyvin monipuolinen reenattava laji, että se käy moneen eri lajiin. Esimerkiksi rekaveto, siinä se rassaa samalla lailla etureisiä, mitä rekaveto rassaa. Ja sitten justiin tämä kiven kanto, mikä siinä on ensimmäisenä, niin monesti kiven kanto on yhtenä yksittäisenä lajina. Ja sen takia mä kannan näin painavaa kiveä 140 kilosta, koska kilpailuissa yleensä kivi tai säkki tai tynnyri on 100 kiloinen, mitä kannetaan, niin se on huomattavasti helpompi lähteä taas siinä kilpailussa tekemään sitä suoritusta. Ja sitten tämä lava, mitä mä tässä vedän, painaa nyt 300 kiloa, mutta kilpailuissa se painaa noin 220-250 kiloa. Tämä on hyvin huomattava ero sitten, kun mä oon kilpailuihin mennyt tekemään tämän vastaavan lajin, niin se ei tunnu oikein miltä, ja palautuminen seuraavaan lajiin tapahtuu huomattavasti nopeammin. Paikoillaan. Valmiin. Et!
sä pysäytit sen jo? 93 vuoden jälkeen mä oon ihan säännöllisesti reenannut pelkästään voimamieskilpailuja ja kilpailun niissä tähän päivään mennessä hieman yli 70 kilpailua. 95 vuonna Euroopan ja Herkules-kilpailu Oulussa niin oli semmoinen kilpailu, jonka jälkeen mä ajattelin, että mulla on hyvät mahdollisuudet päästä vielä eteenpäin. Ja sitten 96 kilpailin SM:issä ja olin siellä toinen ja voitin jälleen sen jälkeen Euroopan ja Herkuleksen 96 ja Pohjoismaiden mestaruuskisat voitin samana vuonna. Ja sitten seuraava vuosi olikin sitten 97 oli se vuosi, milloin tuli pelkästään ykkössijoja lukuun ottamatta. Yksi kakkosia tulikin, silloin olin Euroopan Herkuleksessa toinen. Että kaikki muut voitin ekana, voitettiin Rikun kanssa joukkueen MM-kilpailut, sen jälkeen henkilökohtainen MM-kilpailu syksyllä. Että se oli hyvä, oikein hyvä vuosi mulle. Merimieskävely on yksi vaativimmista lajeista, joka rassaa hyvin paljon keskikroppaa. Ei niinkään paljon jalkoja, mitä voisi kuvitella, vaan se on tuon keskikropan ja alaselän lihakset, mitkä se pistää hyvin koville. Se on yksi ehkä himpun verran helpompi versio auton kannosta. Että toi ei niinkään lähde tuommoinen kiinteä paino heiluun, mitä auto lähtee yleensä. Mutta tämä on aavistuksen verran turvallisempi kuin auton kanto. Tämä ei tosiaan sillä lailla heilu ja rassaa tuota kropan niveliä ja justiin noita ei pistä alaselkää niin kramppiin. Plus sitten se on hyvä yleisliike moniin muihin liikkeisiin, että se vahvistaa koko kehoa. Merimieskävelystä sen verran, että tässä on mun mielestä kaikkein paras tekniikka tarttua täältä painon näistä tukirakenteista kiinni, ottaa se aika ylös tonne niskaan ja nostaa hartioita. Ja silloin sulla on enemmän tilaa tuolla, missä toi tanko leppää. Sitten jalat jo lähestulkoon sille leveydelle, tai oikeastaan sille leveydelle, missä ne on kannettaessakin. Sitten vaan kovat hapet sisään ja kroppa tiukkana ja punnukset ylös. Se ei kyllä paina mitään. Paikoillenne, valmiin! Nopeammin kuin viimeksi. Paikoillenne! Valmiin! Vuonna, kun mä kilpailin ensimmäisen kerran maailman vahvimieskisoissa, mulla oli semmoinen ajatus, että mä olisin kolmen joukossa. Mutta kilpailu lähti aluksi aika hyvin käyntiin, että se mikä mulla oli edeltäkäsin ehkä huonoin laji, niin mä olin siinä viides, että se riitti siihen, että siinä saatiin tarpeeksi pisteitä muihin verrattuna. Ja näin ollen sitten mahdollisuus siihen voittoon kasvoi koko ajan. Kilpailuna maailman vahvimieskilpailu oli siinä myös erilainen, että se oli henkisellä tasolla huomattavasti raskaampi. Ehkä fyysisesti se ei ollut niinkään rankka, mitä jotkut Oulun nämä Euroopan ja Herkuleskisat oli ollut. Mutta se henkinen puoli, kun se kesti 8 päivää itse kilpailu, niin siinä oli, se latinkin piti säilyttää koko ajan. Se siinä oli ehkä kaikkein rankinta. Maastaveto on yksi tärkeimmistä perusliikkeistä, mitä on hyvä tehdä, jos haluaa
haluaa pärjätä voimamieskisoissa. Ja mulla itsellä niin maastaveto on auttanut hyvin paljon siihen, että mä oon lyhyempi kuin muut kilpailijat, niin mä oon myös omaan huomattavasti vahvemman selän kuin monet muut kaverit. Ja se on auttanut mua monissa lajeissa, justiin pyöreissä kivissä ja lastauksissa, missä mä oon ihan hyvin menestynyt. Niin neuvo ehkä siinä on se, että silloin kun ollaan lähellä kilpailua, niin silloin tehdään kolmosia tai ykkösiä, mutta sitten kun haetaan sitä kestävyyttä ja voimaa sinne selkään, niin pysytään vitosissa ja kutosissa, mutta ei mennä missään nimessä mihinkään kaseihin, koska se taas sitten pistää alaselän niin jumiin, että se vaikuttaa moniin muihin liikkeisiin. Ja sitten ehkä siitä vielä on hyvä kertoa sen verran, että jos jossain kilpailuissa ilmoitetaan, että siellä on maastaveto, niin se saattaa myös olla polvista veto tai hieman polven alapuolelta, että sitä taas pitää reenata sitten eri tyylillä, että nostaa ne painot esimerkiksi jonkun korokkeen päälle ja vetää siitä. Mutta ehkä kuitenkin kaikkein viisainta on vetää ihan normaaleja vetoja. Ja kun sieltä pystyy irrottaa hyvin paljon, niin se auttaa tosiaan lähestulkoon joka liikkeessä. Tässä mulla on nyt lämmittely tehty ja tarkoituksena vetää 3.3 ja aloituspaino 2.70 ja siitä sitten 3.20 ja viimeinen rauta pitää olla 3.60, jos kaikki menee suunnitelmien mukaan. Mä käytän hyvin kapeita otetta sen takia, että vetomatka on silloin lyhyempi ja myös jalat on aika kapealla. Et silloin mä pystyn käyttämään avukseni pitkiä käsiäni ja vahvempaa selkä. Mulla on selkä vahvempi kuin jalat. Mulla on se semmoinen tekniikka tässä, että mä käytän hyvin paljon alaselkää. Että teknisesti tämä ei ehkä ole ihan kaikkein paras, mutta tämä on mun tapani nostaa. Käytän hyvin paljon takareisiä tässä irrotusvaiheessa. Et tästä lähtee nyt tämä ensimmäinen sarja. Mulla on myös tapana vetää pienestä liikkeestä tanko sitten ylös, että ihan pelkkää kuollutta rautaa ei tule nostettu. Sillä on. Thank you.
Tää on tuohon maastavetoon mun oma kehittämä apuliikkeeni, että mulla oli aina ennen irrotuksen kanssa vaikeuksia, mutta sit mä keksin tämmösen, että laittaa pressiin tämmösen ylileveen laudan, niin tällä mä saan vahvistettua noita takareisiä ja tota persusta sen verran, että sillä se irtoo sitä lattiasta siihen malliin, että irrotuksen kanssa ei ollut sen jälkeen enää ongelmia. Et tässä mulla on 300 kiloa, sillä mä teen kutosen, sen jälkeen 100 kilon korotuksilla niin kauan kuin kutosia tulee. Ja semmoinen vielä tästä, että tarkoitus ei ole tehdä mitään yli syviä, vaan justiin semmosia, kuinka syvälle niijataan maasta vedossa, niin tässä käytetään sitä samaa liikerattaa. Tästä sitten 100 kilon korotuksilla tuonne 600-700, kuinka paljon rahkeita riittää. Tämä on hyvä apuliike kiven nostoon. Tämä on ihan normaali vasarahauis. Tässä mä oon tavannut tehdä 3x8, että kun kiviä on yleensä 5-6, niin tehdään pari 13 enemmän. Eli otetaan ihan käsi ei ole ihan suorana, vaan himpun verran koukussa, ja siitä vedetään ihan tänne lähelle leukaa. Tehdään molemmin käsin 8 ja sen jälkeen mä en tee tässä kuin 4 per käsi tässä, kun mä näytän, että ainoa mikä liikkuu, niin kyynelvarsi, jalkavarsi pysyy koko ajan paikalla. Sitten lisätään ihan tunteen mukaan koko ajan lisää painoa. Seuraava tehdään, tää on 2-5, seuraava teen yleensä 40 ja viimeisen sitten 60. Ja sit siinä rupeaa olemaan jo vippiä mukana, mutta sillä ei ole sillä mitään merkitystä, kun tää on ihan voimahankintaa kivennostaa. Etukyykkyä mä rupesin tekemään sen jälkeen, kun konankävely yleistyi kilpailuissa. Että se on kaikkein paras apuliike konanille. Että 3x8 on ehkä kaikkein paras. 180, 8, 208 ja 228. Ne on mun omat sarjani, mitä mä oon tässä pystynyt tekemään. Että tää vahvistaa kaikkein eniten etureisiä. Ja antaa hyvä hapenoton justiin tälle konanille, mikä siinä on yksi tärkeimmistä, että pystyy ottaa happea. Silloin kun mä teen vatsalihasliikkeitä, niin mä teen yleensä aina sen tämän lisäpainon kanssa. Mä aloitan silloin, että mä teen 10-kiloisella lisäpainolla aikana 50, ja sitten tällä 20-kiloisella 30, ja sitten 25 kilon painolla niin monta kuin tulee. Tämä on kokenut parhaaksi liikkeeksi vahvistaa alavatsaa ja yleensä vyötärön seutua, jota tarvitaan hyvin paljon merimieskävelyssä ja konankävelyssä ja kyykyissä sun muuta. Monethan ei tykkää tehdä lisäpainojen kanssa sen takia, koska se just niin paksuunnuttaa keskikroppaa, mutta voimamieskilpailussa on hyvin tärkeää, että sulla on paksu ja vahva keskikroppa. Ja tässä tärkeää on se, että jännitys pysyy koko ajan, että sitä ei päästä rennoksi tuolla alhaa. Ja myöskään ylhäällä ei levätä. Sitä ei viedä tuonne tänne eteen, vaan se pidetään koko ajan. Jännitys pidetään koko ajan päällä. Tähän tapaan. Tässä on liike, mitä mä teen puristusvoimia parantajakseni. Tää olisi helppoa, mutta toi tanko, mistä mä pidän kiinni, niin se pyörii. Et se ei ole kiinteä tuo ylhäällä, niin kuin yleensä leoveto tangot on.
Tää on hyvä apuliike farmarikävelyyn ja kaikkeen, missä puristusvoimia tarvii. Tässä ehkä tärkeimpänä on se, että muistaa ja jaksaa puristaa noita etusormia jälleen kovasti. Parempi aika kuin aikaisemmin. Mä itse kilpailen yleensä 8-9 kuukautta vuodesta ja sitten yritän siinä 3-4 kuukautena hankkia sitten lisää voimaa ja tekniikoita ja kestävyyttä seuraavaa vuotta silmällä pitäen, että sitä lepoaikaa ei tule mitä pitäisi ihan siinä määrin mitä olisi tarve, mutta tietenkin sitten, kun kilpailukausi on noinkin pitkä, niin se reeni ei ole ihan niin kovaa siinä kilpailujen välillä. Jos on 4 kilpailua kuukaudessa, niin sitten yleensä vaan tehdään vähän semmoista ylläpitävää reeniä, että se ehkä on sitten sitä niin sanottua lepoa siinä.